Vai, täällä on niin raitis vesikin. Ja kuka järjesti? Miehesikö? Mieheni järjesti. Eikö se ollut helppoa? Niin. Auple suloisike. Itse iräjinhein. Melkein. Itse idä ja kuka. Niki sepsi niin älä. Ja Niin. auple suloisike. Itse iräjinhein. Melkein. Itse idä ja kuka. Niki sepsi niin älä. Vai, täällä on niin raitis vesikin. Ja kuka järjesti? Miehesikö? Mieheni järjesti. Eikö se ollut helppoa? Niin. Niin raitis vesikin. Ja kuka järjesti? Miehesikö? Mieheni järjesti. Eikö se ollut helppoa? Vai, täällä on niin raitis vesikin. Ja kuka järjesti? Miehesikö? Mieheni järjesti. Eikö se ollut helppoa? Niin. Vai, täällä on niin raitis vesikin. Ja kuka järjesti? Miehesikö? Mieheni järjesti. Eikö se ollut helppoa? Niin. Täällä on niin raitis vesikin. Ja kuka järjesti? Miehesikö? Mieheni järjesti. Eikö se ollut helppoa? Niin. Vai, täällä on niin raitis vesikin. Ja kuka järjesti? Miehesikö? Mieheni järjesti. Eikö se ollut helppoa? Niin. Vai, täällä on niin raitis vesikin. Ja kuka järjesti? Miehesikö? Mieheni järjesti. Eikö se ollut helppoa? Niin. Vai, täällä on niin raitis vesikin. Ja kuka järjesti? Miehesikö? Mieheni järjesti. Eikö se ollut helppoa? Niin. Vai, täällä on niin raitis vesikin. Ja kuka järjesti? Miehesikö? Mieheni järjesti. Eikö se ollut helppoa? Niin. Täällä on niin raitis vesikin. Ja kuka järjesti? Miehesikö? Mieheni järjesti. Eikö se ollut helppoa?